Joo, päivää vaan. Mun nimi on Teemu Kankainen ja toimin kypsytysmestarina täällä Keslogin varastolla. Täällä kypsytetään raaka banaani keltaiseksi, jotta se saadaan oikein värisenä asiakkaille kotiin. Mennään hieman katsomaan, miten se homma toimii. Banaanit matkaavat laivalla Panamasta Helsinkiin 3 viikossa. Kun vihreät banaanit saapuvat kypsyttämän pihaan Vantaalle, niiden kypsyminen käynnistetään antamalla hedelmille etyleenikaasua ja lämpöä. Etyleenikaasua on hedelmissä, erityisesti omenoissa, luonnostaan. Banaanitertut kerätään pensaista myrkyn vihreinä ennen kuin niiden värikehitys on alkanut. Jos raakana kerätyille banaaneille ei anneta etyleenikaasua ja lämpöä, ne eivät koskaan edes ala kypsyä, vaan jäävät vihreiksi. Kun banaanit ovat olleet noin vuorokauden 15 asteen lämmössä, niiden jäähdyttäminen alkaa. Jäähdytys on tehtävä hitaasti noin viikon aikana, jotta herkkä hedelmä sopeutuisi lämpötilan muutokseen. Samalla banaani saa keltaisen värinsä ja maku muuttuu karvaasta makeaksi. Kypsyttämisprosessia ei voi automatisoida kokonaan, koska jokainen erä on erilainen. Siksi banaanien väriä seurataan silmämääräisesti värikartan avulla. Joo, eli tässä kohtaa kun on saatu tavarat kypsäksi noin viikossa täällä meillä, ne lähetetään tuonne kerättäväksi ja siitä eteenpäin kauppaan mahdollisimman nopeasti ja siitä eteenpäin kuluttajan pöydälle. Ja mielellään 2 päivän sisällä. Nämä banaanit ovat huomenna valmiita jatkamaan matkaa Keskon varastolle, kauppaan ja asiakkaille. Kypsyttämästä lähteneen banaanin pitäisi olla kaupassa myynnissä jo seuraavana päivänä, jotta tuote säilyisi mahdollisimman pitkään. No niin, tässä meillä nyt sitten olisi lähes valmis tuote, mikä lähtee eteenpäin ja tehdään pieni laadun tarkastus. Kyllä, maistuu siltä, että päivän 2 sisällä asiakkaan pöydällä ollessaan pitäisi olla varsin hyvässä.